No, morjesta vaan ja oikein paljon tervetuloa uuden FIFA-videon pariin. Tänäänpä mennään pelaamaan yksi peli VL-karsintoja. What? Huikea matsi varmasti tiedossa. Varmasti on pitkä ja maalirikas ja tapahtumarikas ja kaikkea. No joo, olkoon mitä on, mutta niin mennään pelaamaan yksi peli VL-karsintoja. Joo, eikö siinä. Avataan tuosta yksi paketti. Mä tuun tässä varmaan hypöttelemään. En tiedä, tuuko edes keskittymään siihen peliin niin paljon, mitä tuota on, niin siihen sitten tarkoitus enemmänkin vaan niin höpötellä tässä asioita, koska ei ole tosiaan videota taas hetken ropissu, niin, niin vähän höpöttelen tässä omia juttujani, mutta avattiin tuosta tämmöinen yksi SBC-pakka. Täällä on vaikka mitä Black Friday-kontenttia, mutta mä en ole oikeastaan tuosta ihan niin hyvin perillä. Mä oon jotain SBC:tä tehnyt ja niin päin pois. Mutta en missään nimessä tiedä kaikkea, että mitä tässä FIFAssa on ollut ja tullut. Mä voisin sanoa, että mä oon FIFAn gameplaytä viimeksi pelannut joku pari viikkoa sitten, eli mä en ole gameplayhin varsinaisesti koskenut. Mä oon jotain SBC:tä tehnyt siellä ja täällä ja avannut jotain pakkoja, mutta eipä mitään ihmeempää tullut. Tämmönen Suores, sen sain, Legenda, El Pistolero, semmoisen sain jostain paketista. Ja sitten mä sain Lahmin, se oli joku ikonipakka, sen sain sieltä, en oo vielä testannut. Theo Hernandezin mä sain tosta Foot Champions Premium Upgrade SBC:stä. Ja sitten mä sain tämmösen Drogban kortin jostain. Olisiko se ollut se 85 kertaa 2 paketti, joku semmonen. Taisi olla, mistä mä sain ton Drogban. Ja sen takia Ronaldo lähti tiimistä. Ronaldo pitkään mulla tiimissä oli, mutta nyt kun sain ton Drogban Ultralle, niin ajattelin, että jaa, tehdään tommonen vaihto. Ja tiimi näyttää muuten tältä. Mä en ole tällä tiimillä pelannut vielä peliäkään. Ramos en ole vielä testannut, saan nähdä miten toimii. Potmi Leo, en ole pelannut vielä yhtään peliä. Joten saan nähdä, että miten tää tiimi nyt sitten suorittaa. Mennään pelaamaan ensi kosketukset tällä tiimillä. 4-2-3-1 formaatilla pelaan ihan in-game myös. Ja katsotaan, että mitä tuolla tulee aikaan sitten. Mutta joo, tosiaan tarkoitus enemmänkin tässä videolla vähän höpistä taas juttuja, koska en ole hetkeä videota tehnyt, niin ajattelin, että nyt voisi tässä gameplayn yhteydessä vähän taas käydä juttuja läpi. Eli no, ensinnäkin FIFAan liittyen, niin tosiaan Black Friday käynnissä ihan perusti tullut kyllä kontenttia FIFAan. Ja mä en just sen takia ole pysynyt kärryillä, mitä kaikkea on tullut. Kaikennäköisiä Hero Upgrade SBC:tä ja ikonipakkaa ja ties mitä, siis ihan hirveä määrä kaikennäköistä tullut. Ja en ole missään nimessä kaikkea niitä tehnyt. Tämä gameplay tulee tuntuu todella oudolta taas, koska mulla on tosiaan semmoinen parin viikon tauko varmaan gameplay pelaamisesta. Niin saas nähdä, mitä tästä tulee vai tuleeko yhtään mitään. Mutta joo, gameplaytä en ole vaan pelannut, koska ei vaan niin ole yksinkertaisesti. Tuossa on muuten hauska bugi, heti keskeytän itteni. Toi Drogban kortti, niin se on Maldini in-game, jotenka saas nähdä, että miten sujuu Maldinilla sitten viimeistely. Ainakin Ramosilta hieno katko siihen, niin gameplay tuntuu kyllä tosi oudolta. Tässä on itse asiassa tullut ne uusimmat patchitkin, mitä on tullut. Mä en ole pelannut tämän uuden patchin kanssa vielä yhtään peliä. Joten saas nähdä, mitä tästä tulee. Mutta niin, jos nyt pikkuilla pääsisi asiaan, että gameplayhin en vaan ole koskenut oikeastaan sen takia, viime viikkoina. Että ei ole, silloin kun olisi ollut aikaa pelata FIFAa, niin ei ole vaan tullut tuonne FIFA oikeastaan edes avattua. Enemmän nyt keskittynyt CS:n pelaamiseen ja CS:n kattomiseen. Että se on ollut kyllä nyt ehdottomasti se mun ykköspeli tässä. Jo pitemmän aikaa CS on ollut se mun mielenkiinnon kohde. Ja sen takia FIFA nyt vaan on jäänyt vähän tässä syrjään. Niin en ole pelannut VL:ia, en ole pelannut Rivalsia, en ole pelannut mitään FIFAssa. Että just käynyt jotain SBC:tä tekemässä ja näin päin pois, mutta nyt sitten täytyy nyt katsoa, jos tässä nyt taas jossain kohtaa tulee sellainen fiilis, että jaha, nyt on aika grindata FIFAa, niin sitten grindataan, mutta tässä nyt selvästi taas ruostumista on havaittavissa. Mulla on todella hankala tämä kontrolli nyt jostain syystä. Ei tunnu jotenkin yhtään luontaiselta nämä kontrollit meikäläisille. Ja niin. No siinä oli varmaan FIFAsta, mikä on meikäläisen FIFA-pelaamisen tilanne. Se on varmaan aika lailla siinä. Sitten mitäs muuten? No MM-kisat on käynnissä. Ja siellä lohkovaihe on menossa hyvää vauhtia. Toiset lohkopelit jokaisesta lohkosta on käynnissä. Ja ollut mielenkiintoisia pelejä, mutta sitten ollut myös paljon tylsiä 0-0 pelejä. Ja mä voin niin omalta osalta sanoa ihan ensinnäkin tämmönen pikkuinen plugi tähän näin, jos haluaa meikäläisen kuulumisia seurata ajankohtaisemmin ja paremmin ja tarkemmin, niin
kannattaa ottaa tuolta videon kuvauksesta meikäläisen Twitteri-seurantaan. Twitteriin mä pyrin postailemaan aika paljon kaiken näköistä, mitä nyt ikinä. Ja sieltä kannattaa ottaa ehdottomasti haltuun. Niin olen kyllä kisoja seurannut, tuloksia kattonut, olen kattonut pelejäkin, mutta en ole läheskään niin paljon näitä kisoja niin paljon ja läheskään niin kuin tarkalla silmällä seurannut kuin mitä aiempia kisoja. Tämä on vähän kuin marras-joulukuussa pelataan futiksen MM-kisat keskellä seura-futiskautta ja näin pois, niin ei ole ihan sillä ollut täyttä kiinnostusta näihin kisoihin, mutta silti on ollut hyviä pelejä ja ei, niin kuin siinä, ei ole pelien laadussa ollut mitään valittamista. Hyviä matseja ollut kaikin puolin. Ja. Mitä niin kuin, no, nyt niin kuin tällä tämänhetkisellä tilanteella, niin kyllä Brasilia ja Espanja näyttää kaikista vahvimmilta. Ehdottomasti sitten taas pieniä pettymyksiä, niin no on Ranskakin ollut hyvä. Kyllä Ranskakin varmaan yksiin suosikkeihin lukeutuu, mutta pieniä pettymyksiä, mitä on ollut, niin Belgia on ollut heikko. Nipinnapi voitti Kanadaa vastaan ja itse asiassa just tuossa hetki sitten Morokolle 2-0 häviö. Että nyt ihan on putkeen mennyt Belgialla, ei kovin hyvältä näytä. Ja sitten Argentiina, Saksa on ollut kans pieniä pettymyksiä. No Saksalla nyt ehkä muutenkin viime vuodet ollut vaikeita näissä arvokisoissa, mutta sitten varsinkin just toi Argentiina, niin oli jotenkin paljon isommat odotukset kuin näihin kisoihin tultiin ja niillä vaan ei ole kovin hyvältä näyttänyt. Totta kai eka matsi häviö Saudi-Arabia vastaan, jos missään nimessä saanut hävitä. Ja nyt sitten viimeisin peli oli Meksikoa vastaan. Sekään ei ollut missään nimessä hyvä peli. Ainakaan eka puolella oli todella huono. Tokalla puolella vähän parani jo, mutta ei ollut missään nimessä kovin kummonen esitys Argentiinalta sekään. Toivottavasti homma paranee ja toivottavasti saavat tuloksia paranneltua ja ottavat Puolasta nyt sitten voiton ja pääsisivät jatkopeleihin. Ja mielellään vielä lohkovoittajana, ettei tarvitse sitten Ranskaa vastaan oletettavasti pelata puoliväliäriä tai noita neljännes väliäriä. Se olisi erittäin ikävä. Mutta Argentiina on pieni pettymys. Mutta niin ne vaan sai kaarrettua sitten onneksi Meksikosta voiton. Ja niin, siinä ehkä niin kuin oikeastaan mietteitä joukkueiden suorituksista toistaiseksi. Ja niin, en mä tiedä. Kyllä mä oonkin se pyrkinyt paremmin mukaan seuraamaan. En ole noita päiväpelejä pystynyt oikeastaan ollenkaan kattomaan, mutta on iltapelejä mä oon pyrkinyt kattomaan. Ihan kaikkia iltapelejäkään en ole kattonut, jos on ollut joukkueita, mitkä ei niinkään kiinnosta, niin on jäänyt ne väliin. Mutta kyllä nyt tulee noita pelejä sitten kuitenkin katsottua ja matsit vaan paranee, kun turnaus menee pidemmälle, kun alkaa pudotuspelit ja näin päin pois, niin nähdään oikeasti todella kovia matchuppeja. Mutta tänäänkin illalla, kun mä tätä kuvaan sunnuntaina illalla, niin Espanja-Saksa-peli tulossa. Aivan peronkova matchappi siinä. Ellei sitten Saksa ota rökitystä vastaan. Ei kai sentään. Ei ne kisoissa niin huonosti pelaa. Ei voi olla. Niin, siinä on oikeastaan se. Mitäs muuta? Mä väitän, että mulla on jotain muutkin ollut tuossa sydämen päällä, kun mä lähdin tätä videota kuvaamaan, mutta noin oli ehkä niinku ne ajankohtaisimmat ja mitä varmaan jengi niinku eniten kiinnostaa meikäläisen FIFAn pelaaminen ja sitten olenko kattonut futiksen MM-kisoja. Ja, niin. Siinä on ehkä niinku tärkeä. Mitä muuta? Ei tässä oikeastaan sen kummempaa, että vuosi lähenee taas loppua, näin on nopeasti tämäkin vuosi mennyt. Ja. Niin, en mä tiedä. Tällä hetkellä elämässä CSK:n seuraaminen vapaa-ajalla on kyllä niin kuin vienyt aika lailla kaiken huomion. Ei niin kuin CS:n kattomisen ja CS:n pelaamisen lisäksi ei ole vapaa-ajalla paljon muuta tullut tehtyä. No kiekko on totta kai tullut katsottua. Mä en ole urheilukatsauksia, en ole tainnut tehdä tällä kaudella ollenkaan, mutta HPK-meno kiekossa on aivan umpisurkeita ollut tällä kaudella. Ei niin kuin se hyökkäyspelaaminen on ollut niin huono, että ei ole HPK:n otteissa paljon kehumista ollut. Ja muuten liigassa on kyllä niin kuin ihan hyviä joukkueita. Tällä hetkellä Pelicans ja Kalpa ehkä suurimmat yllättäjät sillä tavalla, miten hyvin ne on pelannut. Sitten se on Ilvekset ja Lukot totta kai suorittanut hyvin. Niin liiga on mennyt ihan tasaisen paksusti. Toivottavasti HPK pystyisi vähän parantamaan otteitaan. Formulat päättyi. Red Bullille voitto, Maxille voitto.
Ja aika suvereeni kausi loppujen lopuksi. Näytti silloin alkukaudesta, että saadaan hyvä Ferrari ja Red Bullin välinen mittele, mutta valitettavasti Ferrari vähän tippui siitä kyydistä. Ja Mersutkin heräsi tuossa loppukautta kohden, ja Russell sai sieltä napattua yhden kisavoitonkin. Niin kyllä niin kuin ihan mä veikkaan, että ensi kausi tulee olemaan sitten jo enemmän niin kuin kolmen vääntöä, että Red Bull, Ferrari ja Mercedes kolmistaan tappelee noista mestaruuksista sitten ensi kaudella. Mutta niin, formulassa nyt sitten joulutauko alkaa, tai talvitauko vai miten haluakaan sen sanoa. Sitten helmikuussa taas testien kautta lähdetään valmistautumaan kohti uutta kautta. Niin nyt saa formula maailman hetken aikaa huilata ja sitten taas helmimaaliskuussa lähdetään rullaamaan uutta kautta eteenpäin. 23 osakilpailua taitaa olla nyt tällä hetkellä se lukumäärä, mitä ensi kaudella tulee olemaan. Ehkä vähän liikaa omasta mielestä, mutta no, niin, se on mitä se on. Ei sillä paljon ole väliä, mitä mä olen mieltä, että mikä on hyvä kisamäärä. Mutta jos se olisi musta kiinni, niin mä sanoisin, että semmoinen 18-20 olisi ehkä semmoinen paras. Ja Ankaramesi iskee hattutempun. En ole tätä peliä kommentoinut yhtään. Tämä on ollut ihan sellainen hyvä vääntö ottaa huomioon, että mulla on tosiaan joku parin viikon pelaamattomuus tässä, niin mulla on sormet ihan ruosteessa näiden näppäinten osalta. Tämä Philipp Lahmin kortti ei kyllä tunnu kovin kummoselta, se täytyy sanoa. Niin, ja mitä sitten muuta? F1-videoita on kyselty paljon, niin mä oon vaan kaikkiin kommenteihin vastannut aina saman, mikä on se tilanne, eli ei vaan ole ollut niin kiinnostusta pelata MyTeamia yhtään. Mä en ole edes koko niin kuin F1-peliä tässä avannut pitkään aikaa. Viimeksi kun olen MyTeam-jakson kuvannut, niin silloin on tullut varmaan pelikin avattua. Mutta ei vaan ollut fiilistä pelata sitä. Et just vapaa-ajalla, kun mä oon jotain peliä pelannut, se on ollut CS oikeastaan. Niin se MyTeam on nyt sen takia jäänyt niin kuin ihan totaalisesti, ja mä edelleen vaan sanon sitä, että sitten kun mulle tulee semmoinen fiilis, että hei, nyt formula auki ja radalle, niin sitten mä sieltä uutta MyTeamia kyllä kuvailen, että se vaan on, mitä mä oon sanonut ihan siitä lähtien, kun mä tämän kanavan perustin, ja mä oon sanonut sen monta kertaa sen jälkeenkin, ja mä sanon sen nyt taas, niin mä kuitenkin teen tänne aina sellaista sisältöä, mitä mä itse haluan. Että yksi hyvä esimerkki oli, multa on paljon mun FIFA-aikana pyydetty kareeria. FIFA-kareeria on pyydetty aina todella paljon, mutta kun ei mulla ole ikinä... Norwich-kareeria ja Fulham-kareeria mä tein silloin niin kuin aika paljon, mutta sitten niiden jälkeen kareerienkin tekeminen jäi, koska FIFAn kareeri vaan ei ole ikinä ollut ihan niin mielenkiintoinen pelimuoto mulle, niin... Se oli vähän sama juttu kuin nyt on ollut tuon MyTeamin sarjan kanssa, että paljon kysellä, että koska tulee uutta. Niin ymmärrän, että niillekin niin kuin edelleen katsoja löytyy ja katsoja kiinnostaa uudet jaksot, mutta kuitenkin tämä on mulle harrastus ja mä teen tätä mun omilla säännöillä ja mun omilla ehdoilla. Vaikka totta kai niin kuin pyrin myös parhaani mukaan täyttämään toiveita, niin kuitenkin loppupeleissä, jos mua itteeni kiinnosta, niin mä en lähde semmoisia videoita toteuttaa. Et just joku MyTeamikin, niin yhden jakson tekemiseen menee 3-4 tuntia, niin se vaan on taas sitten semmoinen, että jos se mua oikeasti kiinnosta, niin mun on ihan tyhmää käyttää sellaista aikamäärää yhden videon tekemiseen, jos mua ei se niin kuin pelaaminen kiinnosta. Se vaan on kylmä fakta ja niin en mä oikein tiedä, en mä oikein osaa siihen asiaan muuta sanoa, mutta sitä on kyselty tosiaan jonkin verran, niin olen niihin kommentteihin vastaillutkin, mitä nyt tässä äsken puhuin. Ja niin, ei siinä, peli alkaa lähetä loppua ja mä mietin, että onko mulla vielä jotain juttuja mielessä. No ei välttämättä. Ei tässä oikein ole sillä mitään muuta ihmistä tapahtunut. Että tosiaan CS on tullut pelattua ja katseltua paljon. Ja sitten on tullut katseltua MM-kisoja ja kiekkoa. Ja siinäpä se oikeastaan on. Kävin myös
ne ketkä seuraa Twitterissä jälleen kerran, niin tietääkin, että kävin tuolla Espoossa tuossa reilu viikko takaperin katsomassa Elisa Mastersia, nimenomaan CSGO-turnaus. Ja oli kyllä niin kuin meikäläisen ensimmäinen eSports-tapahtuma, missä olen ollut itse paikan päällä katsomassa, ja ylipäätään niin kuin osallisena, ja oli kyllä ihan mahtava kokemus. Innolla odotan, että ensi vuonna olisi, jos ja kun tulee olemaan samanlainen turnaus, niin ehdottomasti olen sielläkin paikalla, ja toivon mukaan pääsis osallistumaan vähän niin kuin tai useampanakin päivänä kuin vaan yhtenä päivänä, että nythän mä olin vaan lauantain, vaikka siellä olisi sunnuntaina ollut vielä finaalitkin tarjolla, mutta meikäläisen oma aikataulu ei valitettavasti sallinut enää sunnuntaina paikan päällä oloa. Mutta se oli kyllä todella kiva tapahtuma ja toivottavasti ensi vuonna olisi taas samanmoista. Oi joi, Messi pelaa siihen Drogba Maldinille, mutta ei napsu. Ja Leo ja Maldini tekee se on Maldini, joka tekee upean maalin 4-2 ja viholla menee moti. Joo, tähän saatiin aika hyvin yhteen FIFA-matsiin saatiin käytyä aika lailla kaikki asiat läpi, mitä halusinkin. Niin, en mä tiedä. Pistäkää kommentteja tulemaan, mitä teille kuuluu. Mä en oo teidän kanssa vaihtanut oikein kuulumisia millään tavalla. Mitä teille kuuluu? Onko ollut hyvä syksy ja talven odotus ja lumen? Meikäläisellä ainakin on ollut. Vuosi lähenee loppua ja ensi vuonna uudet kujeet, niin sanotusti. Tuosta vielä Leollekin debyytti maali tälle kortille. Saadaan siitä naulattua. Ja ei kai siinä. Ei mulla oikein oo mitään muuta. Mulla ei ole mitään pakkoja avattavana ja näin päin pois. Niin kai mä pistän tämän videon paketti, koska itse asiassa kello on nyt sen verran, että siellä alkaa Fatsen ja Heroikin Blast Premier finaali matsi, joten mä lähden ehdottomasti nyt sitä katsomaan tästä seuraavaksi, kun mä saan tämän videon tästä pakettia. Mä lähden tätä editoimaan tuossa sivussa ja bim bam boom. Ja ei kai siinä. Kiitoksia oikein paljon videon katsomisesta. Heittäkää vaikka yläpeukkoja ja kommentteja ja mitä kaikkea. Ja eikä siinä. Ensi videon taas striimin parissa nähdään taas. Siihen asti. Morjes!